Hiljaisen kilpailun kuntoa. Viimeinen aamujakson kolmas jakso, aamujakson sisäisen jakson valmistuksen liikenteeseen, ja sehän tarkoittaa sitä lajia, että on toista, joka on kaksi tyttöä, kaksi poikaa. Tyttö 10 poikia, 11 vuotta. Liekentaali ympäri vapaa uutin viesti. Tämä laji tulee uimaan yhdessä erässä. Ja ensimmäiseen erään valmistautuu Rade 3, Oulu-Lohien joukkueella Herkko Hausalo, Emma Autio, Emmi Kryykön, Hyvä Tapaninen. Rade 4 tulee Oulu-Lohien joukkueella Eetu Uki, Kaisa Heränen, Kuulista Rasua, Anna Pella Karjalainen. Ja Rade 5, Oulu-Lohien Rauhossa joukkueella Jan Väisänen, Enni-Maija Mäntynen, Arttu Korkut ja Ryseka, Noora Tennilä. Kilpailut jatkuvat aina tuolta pikaa todellakin ja painaan säännöllä palkkausta tekemään yhden vapautti mies, kaksi tyttöä, kaksi poikaa, tytöt 10 poikustoista suoraan finaalilla laji yhdessä erässä ja kolmella joukkueella Oulu-Lohien TVT 5 B-joukkue Herkko Hausalo, Emma Autio, Ella Kryyke, Ilta Tapaninen, täällä 4 Oulu-Lohien TVT 5 joukkue Eetu Huukin, Kaisa Kerän, Kinoisena, Saarikolla, Karjalainen, täällä 5 Oulu-Lohien Rolosina joukkue Jan Väisenen, Enni Majamäki, Arttu Korttervi, Noora Tennilä. Ja kaikki valmista kilpailun jatkamiseen. Meillä piti kuuttaa pääsemään aloittamaan ajan 13. Legendari Jyrki Vapau, viesti 2 tyttö, 2 poikaa. Kolmella joukkoilla mennään tuohon viestiin 2 Oulu-Lohien joukkoita ja 1 Oulu-Lohien rollosika joukkoja. Tippa kakkalla on viiden legendari Jyrki Vapau viestissä. Ja sitten pääsemme katsotaan, että kilpailu johtaa vain muuttua valmis aloittamaan kilpailun jälleen tämän aamujakson viimeisen jakson. Ja sitten lähti liikenteeseen sieltä. Oulu-Lohien joukkue, Oulu-Lohien joukkue, joilla 5 kilpakamppailua. Herkko Hausalo, Eetu Huki ja Väisänen olivat ja kovaa vauhtia ensimmäistä 50 ja kirjoitin pakkaa. Pakkaan sitä kertaa kirjoitin vapautta, tietysti vakuuttavasti poika ikäluokat ovat siellä. 10-11, siinä on ikäsäde, mitä pitää olla. Päätään kohti ensimmäistä osuutta alaa vajakkaan, ettei kuluttaa kohti ensimmäistä vaihtoaito menossa. Sieltä vaihtaa Oulu-Lohien kolmella joukkueen Herkko Hausalo vaihtaa Emma Autioon. Oulu-Lohien neljällä joukkueen Huki vaihtaa Pääkäräseen ja jää Väisen Oulun joukkueen 5. Ja Väisen vaihtaa Enemä ja Mäntyseen. Ja sitten lähtee se tuosta osuuteen ja Oulu-Lohien TD-5 joukkueen. Kaisa Kerälän viestiä viestiä parasta aikaa. Kakkosena Oulu-Lohien TD-5 B-joukkueen. Emma Autio viesti vielä ja Oulu-Lohien seka. Joukkueen kolmannen asian viestin vielä. Eli vaihtaa Mäntynen. Ja sitten tullaan kohti toista vaihtoa siellä aina 4 valmiina äänestysliikenteeseen kohta Rantasula. Täältä 5 viestiä lähtee viemään. Arttu Korttia vielä 3 edelleen Kryyke. Ja Oulu-Lohien joukkueen kohta Rantasula viesti vielä, että lähdetään kolmannen osuudelle. Täältä 3 viestiä vielä Emma Aukio. Täältä 5 viestiä vielä lähtee Arttu Korttijärvi kohti viimeistä osuutta. Mutta kantaa meidän tuolta. Kohta Rantasulan viestiä Oulu-Lohien. Niin on tuo ykkösjoukkue tässä viestissä, kovaa vauhtia kohti maalia tasan, ja on osoittaa tulla kohta Rantasulalle. Äsken osa oli 35.9. Ja sitten mennään kohti viimeistä vaihtoa, Rantasula taittaa kannattelua ja ajaa sen liikenteeseen, ja tuolla Karjala lähtee liikenteeseen näin. Rantasula tulee 34.77, tuosta ajalta lennon väliaika, Karjala tulee omalla matalleensa. Sitten vaihtaa Rantasula ja vaihdetaan siellä Oulun ykkösjoukkue, sekä Oulun Lohien ykkösjoukkue, kohta 5 B-joukkue. Ja kohti maalia lähenee sieltä jo Oulu-Lohien kylkinen kautta TV-5 joukkoja. Anna paljon tarjolla viesti vielä, nostaa tarjolla, jonka rohtia tulee ja ottaa tästä kärki paikan kyllä viesti vielä. Tässä viesti hyvä, niin vielä tullaan viimeisen metriä kohti maalia, sitä ottaa ykkös vaikka näin, että osuus on 35.
yksi, kaksi, neljä ja laji voitti tässä lajissa on toista. Eli kakkosessa vähän viisi Oulun Rymin Rosa joukkueen enimääntyneen Korjaan korttien viesti vieressä. Ja korttia meille tulee myös tuolta välillä ja semmoista toista saadaan meille jastokarja. Ja sitten niin, että meidän laissa on paljon viimeinen osa on niin 6-7. Näin, sitten siirrytään kyllä 14, joka on 22 poikaa, niin 15-16, eli tarjotaan kapaukkuviesti. Ja siinä on sitten kaksi erää.